Tämä auto tuli mulle harrastekaupoista. Myin yhden C3 Corvetten, siinä tuli vaihdossa toinen Corvette-projekti ja meille oli tulossa perheen lisäystä, niin silloin tuli mieleen, että laitapa myyntiin tämän just tulleen projekti Corvetten. Laitoin sen myyntiin ja saman tien ilmestyi linjoille kaveri, ketä halusi sen auton ja tarjosi tätä vaihdossa ja se oli siinä. Me tehtiin heti kaupat. Tämä auto oli suht koht valmis ajoon, koska talliillat saattaa olla kortilla seuraavat muutaman kuukauden ehkä. Valmistamme Helsingin kaupunginteatterissa lavasteita, metallihommia pääasiassa. Ja se on sellainen paikka, että ihan niin kuin olisi lomalla, että siellä saa leikkiä. Makea paikka. Tämä mun auto, tämä on Servoletti El Camino. Ja vuosimalli on 1960, eli vähän yli 60 vuotta vanha auto, tosi vanhaa. Mä ihastun ja tavallaan olen etsinyt sellaista, että mä haluan joskus sellaisen auton, missä on panoraamalasi. Tämä tuli sitten jotenkin vahingoissa ja olen tykännyt tätä harrastaa ja ajaa ja myöskin talvella. Ja se on yksi juttu, että koska auto on myöskin esine ja varsinkin vanha auto, niin pitää tuoda tuleville polville esille vähän siipiautoa, vanhaa autoa, että näilläkin voi ajaa. Autoharrastus on alkanut oikeastaan maalla ennen kouluikää. Ajeltiin siellä heinäpellolla ja faija pisti meidät korjaamaan niitä ja piti tehdä ensimmäinen autoharrastetyö oli, kun faija oli saanut jostakin vanhan 600 sen Fiatin, eikä siinä ollut jarruja. Ja me tehtiin siihen velipojan kanssa täydelliset jarrut ja sitä kautta sitten harrasteltu ja ruuvailtu. Ja se on myöskin edesauttanut elämässä duunimaailmassa, koska ei jää sormisuuhun. Saattaa olla tilanteita, että varsinkin teatterialalla, että pitää keksiä tyhjästä. Ei ole mitään valmista. Ja käden taitoja ja terapiaa. Joo, mulla on ollut Caminokin ennen, mutta ei ole näin vanha ollut. Camino on jotenkin lähellä sydäntä. Tämä on mun toinen Camino. Kolmas Camino. 59 oli ensimmäinen. Siinä on ne kätvalot, kissan silmät ja sitten on 60. Ja sitten oli vähän taukoa ja sitten tuli taas alettiin tekemään. El Caminon valmistus aloitettiin vuonna 59 ja tämä on mallia 60. Kori on istutettu henkilöauton rungolle, eli sieltä löytyy lavan alta myöskin esimerkiksi takajalkatila. Henkilöauto, mihin tämä Camino on rakennettu, on ollut Impala ja niin sanottu täysikokoinen. Kahtena vuotena tehtiin 59 ja 60 täysikokoisen pohjalle. Eli nämä on aika harvinaisia. Sitten tuli tauko. El Camino ei valmistettu. Caminon valmistus aloitettiin uudestaan keskikokoisen henkilöauton pohjalle, eli Sevellen alustalle. Ja se alkoi sitten vuodesta 64 eteenpäin. Et siinä oli muutama vuosi, kun ei rakennettu ollenkaan. Ja ehkä halutuin korimalli El Caminoista on muskelivuosien 69
70 ja sitten näistä vanhoista 59. Mulla on semmoinen traditio ollut työpaikalla, että tuon maalta joulukuusia myyntiin. Ja silloin tuli mieleen, että nyt mä haluan tuoda joulukuuset kaminolla, koska vakaasti uskon, että joulupukkikin tykkäisi ajaa kaminolla, koska se on sellainen reki, ettei paremmasta väliä. Niinhän se reissu onnistui, oli todella mukava. 2 tusinaa kuusia mahtui hyvin. 2 metriä, 2,5 metriä kuusi. Alusviikoilla reissuretki Helsinkiin, viikon vietin tällä ja kurvailin kaminolla ja joka paikassa kun pysähdyin, ihmiset tuli juttelemaan ja kertomaan autojuttuja. Eräskin rouva Kruunuhaassa, minkkiturkki päällä ja koiran kanssa tuli kertomaan lapsuudesta, että hänen faijalla oli tällainen kamino ja sitten hän selitti mulle, että tässä kaminossa ei ole takapenkkejä. Mä sanoin, joo. Kyllä olen huomannut, että joo, ja sanoi, että mutta me oltiin siellä selkänojan takana ja meillä ei ollut turvavöitä ja rouva tuumi siihen, että hengissä ollaan. Tämän auton paras puoli on ehkä, se on hyvä ajettava, se on lämmin. Ehkä paras on väri ja erilaisuus. Ja ehkä huonoin puoli koko. Stadissa varsinkin näillä keleillä parkkeeraaminen on hankalaa. Pitäisi löytää aina 2 auton reikä tai pisto parkkiruutu. Mutta asenteella mennään. Autoharrastus on aluksi, se oli joskus nuorena jotenkin ehkä vakavaa ja silloin oli merkki uskollisuus, mutta näin varhaisteininä ehkä parasta on rakentelu ja harrastekaverit, tapaa erilaisia tyyppejä laidasta laitaan ja ehkä jos tällainen auto on sijoitus, tällä pystyy nauttimaan ajeleen, mikä mukavinta, voi sulkea tallin oven, unohtaa harrastukset, siellä ne odottaa ja taas palata, kun siltä tuntuu. Tuleva vaimo puhuu aina tallin tuoksuista ja ukko, kun tulee tallilta, se on kuin toinen mies. Ehkä se on terapiaa ja sitten puhumista, koska me suomalaiset opittu vasta puhumaan. Tallilla käy kavereita tapaamassa ja me jutellaan niistä vaimoista ja autoista ja lapsista ja kaikista. Kukaan ei säästy siitä. Me jutellaan kyllä. Miehet juttelevat. Lähtökohtaisesti se on just noin, kun mä menen somerolle,
niin mä pääsin, sit alkaa niinku semmoinen flow, kun mä oon siellä yksin. Mä saan yhtäkkiä sitä omaa rauhaa, siinä käy kavereita ja pistän tulet talliin, kun se on alkeellinen sitten, ja niin tavallaan niin kuin syntyy uudestaan. Se on niin kuin semmoinen voimavara, ja sitten on taas hauska tulla duuniin, että sitten täältä on taas hauska lähteä, tänne on hauska tulla Helsinki, ja täältä on taas hauska lähteä talliin. Että on niin kuin luojan kiitos, että tämmöinen mahdollisuus, jos ei mulla ole sitä kotipaikkaa siellä. Se on niin hieno, kun mulla on se, siellä se kotipaikka, ja siellä on tilaa, siellä voi touhuta, sinne on tervetullut, ja mulla on talli siellä, niin se mahdollisuus, kun pystyy vaihtamaan, vaikka se on vain 100 kilometriä, niin sä pystyt vaihtamaan sitä maisemaa. Kun sä oot jo moottoritiellä, niin tavallaan nämä asiat jääkin sitten tänne. Ja sun sä alat automaattisesti miettiä siinä Veikkolan kohdalla jo someroasioita. Ja sitten vasta, kun somerolta lähdet tänne, someroasiat jää sinne, sä rupeat taas miettimään niin kuin Helsingin asioita, niin pääsee niin kuin huilaan niistä. Se on makeeta. Mä oon tykännyt kyllä. Nyt tuntuu, että mä nautin elämästä eri tavalla kuin ennen. Vai onko se kokemus sitten? Siis mäkään en oo koskaan oikein tykännyt ajaa turhaa ajoa. Mutta ehkä vähän. Mut lähtökohtaisesti autolla siirrytään paikasta A paikkaan B. Mutta minusta autoilussa näkyy myös kehitys. Ja nythän ollaan murroksessa, nyt on jännät ajat. Tulee sähköautoja, tulee varmaan polttokennoautoja. Mä uskon, että nykyautoilu menee siihen suuntaan, että on paljon vaihtoehtoja, eikä lukittauduta yhteen, että kaikkea tarvitaan. Kyllä siinä autossa ehkä se on helppous, vapaus. Sä saat päättää, sä ohjaat sitä huussiin niin kuin sun elämää. Laitat välillä vilkun päälle ja pysähdyt ja taas jatkat matkaa. Se suhde saattaa olla aika monimutkainen autoiluun, mutta ei muuta kuin tankille ja menoksi. Huviajelu ja harrastaminen on terapiaa ja sitten siinä on pakollista liikkumista. Auto on todella tärkeä. Ei se hävi mihinkään tältä koskaan. Porukka varmaan ihmettelee, miksi noi on kyydissä. Niin siihen on yksinkertainen syy. Mulla on sellainen taipumus, yritän tuottaa ihmisille iloa. Ja tuntuu, että me on onnistuttu, koska maailma näin menee.